Morriens. Et morri. Teillä on sitä ääni pois. Tämä on se sellainen hetki, että vähän tätä satulaa kiinni. No, näin kun sehän on suus. Ei tarvii olla, kun ostaa sinne pieni eli akun. Akun tehdas. On tyhjä, kun Jeesuksen auto pääsiäis. Vai mikähän päivä se on. Vittu kun en muistettu tryppyä kummin päin se oli päällä. Tää on siis ensimmäinen starttikokeilu. Sehän valtaa mun verrat tosta helvettiin, jos se sattuu nyt sitten toimimaan. Ei muuta kuin ihan vaan kokeilla tänne. Olisiko se ylhäällä vai alhaalla? Voi helvetti. Koitetaan ylhäällä. Virta päällä. Ai niin, eihän tästä edes näin. Ai niin, mitä mulla on vannut pesahalta? Vittu, mikä tumpi on. Mä niin mä sanoin silloin, että tää bensahna on hyvästä paikasta. No, tossa se oli se vipu. Onhan se hyvästä paikasta. Täytyy nyt katsoa, että se menee bensari ensin. Mä olin suorat, niin täyttyy. Kai se tossa ylhäällä oli päällä, tai sitten ei. Pitäköhän se nyt sitten päällä niin, et se sai jo liikaa. Silleen. Noin kiinalaa sinne bensalle. Mä en saa haissu mitä haju tullu? Ei muuta kuin kikkailemaan huomenna. Käytän sen kuumaksi, käyn vaihteet läpi, vien sen tuonne partsille. Nyt en tänään jaksa. Hyvät illanjatkot burmeleille. Hienostihan se pöhti. Morjens.